Oulun Omahoito on oululaisen oma hyvinvointipalvelu internetissä. Oulun Omahoito on Oulun kaupungin tarjoama palvelu, jota käyttäjä itse hallinnoi. Palvelun käyttö on ilmaista. Palveluun kirjaudutaan pankkitunnuksin tai mobiilivarmenteella ja siellä omaan hyvinvointiin liittyvät tiedot ja viestinvaihto ovat tietoturvallisia. Palvelu on käytettävissä ympäri vuorokauden, silloin kun itselle parhaiten sopii. Käyttäjä ei ole sidottu virka-aikoihin, hän ei joudu jonottamaan puhelimessa eikä odottamaan lääkärin tai hoitajan puhelua tiettynä kellon aikana. Oulun Omahoidossa on mahdollista muun muassa varata aika laboratorioon ja tutustua omiin laboratoriotuloksiinsa. Palvelu kertoo, ovatko tulokset normaalien viitearvojen sisällä. Halutessaan asiakas voi lähettää hoitohenkilökunnalle viestin ja kysyä lisätietoja tuloksistaan. Palvelun kautta voi lukea tulokset ja hoito-ohjeet silloin, kun itselle parhaiten sopii. Palveluun voi merkitä kotona mitattuja tuloksia, jotka hoitaja pääsee näkemään, mikäli asiakas on antanut siihen luvan. Tarvittaessa hoitaja voi kommentoida arvoja ja ehdottaa toimenpiteitä niiden parantamiseksi. Omahoitopalvelussa voi kysyä omaan terveyteen liittyviä asioita hoitohenkilökunnalta. Kysymyksiin vastataan 3 päivän sisällä. Lasten vanhemmat voivat ottaa yhteyttä neuvolaan ja kysyä omalta terveydenhoitajaltaan neuvoja. Lisäksi Omahoidosta voi varata ajan lapsen vuosittaiseen terveystarkastukseen. Oulun Omahoito on monipuolinen palvelu, josta löytyy apuvälineitä myös omatoimiseen terveydestä huolehtimiseen. Erilaiset päiväkirjat, testit ja kyselyt sekä sähköinen terveystarkastus ja valmennus toimivat oululaisen hyvinvoinnin tukena. olunomahoito.fi